Tänään tehdään tomaattikesäkurpitsa höystöä ja paistettuja broileripihvejä. Ja kun tehdään näitä höystöruokia, että sivuliekki on loistava siinä hommassa. Ja se lähtee liikkeelle yleensä oliiviöljystä. Pistetään tilkka oliiviöljyä tonne pannun tai kasarin pohjalle, mistä haluattekin käyttää. Ja sitten alatte lisäämään vähän kasviksia kypsymysjärjestyksen mukaan. Pistetään ensin noi paprikat. Niin se ehkä on tärkein asia, että ne palat on suurin piirtein samankokoisia. Et jos on kovin pieni paprikapala ja toinen on sellainen hirveä klomppi, niin eihän siinä mitään tapahdu. Kurpitsat. Sitten joukko vähän valkosipulia. Laitetaan pieni suola tässä kohtaa, niin saadaan hyvin kasviksista mehukkuutta esille. Sitten lisätään seuraavaksi tomaattimurska. Tätä oregano voi jättää aika tämmöisen reiluiksi paloiksi, ei tarvitse olla mitään hirveän pientä. Ja näistä hennoista yrteistä voi vähän vaikka varttakin naputtaa joukkoon, mutta sitten kun on puuvartisia yrttejä, rosmariinia, timjamia, niin se on aika vahvat varret, niin niitä ei kannata käyttää. Pikkasen suolaa, sokeria ja vähän pippuria. Ja tämän jälkeen annetaan porista rauhassa niin, että kasvikset ovat kaikki kypsiä. Sitten paistetaan broilerit seuraavaksi. Pikkasen paperissa saisi pyöritellä marinaadi pois. Laitetaan tänne kuumalle arinalle. Annetaan olla ihan rauhassa, ettei lähdetä sitä liikuttelemaan heti, niin silloin se kypsyy siinä. Ja sitten kun se pinta on ruskistunut, se tavallaan itse irtoaa siitä arinan puolesta. Ja nyt sitten paistetaan broileri kypsäksi. Ekaksi toinen puoli, sen jälkeen toinen puoli ja vähän tiputellaan lämpöä sen jälkimmäisen puolen paiston aikana. Niin silloin tulee mehukas. Nyt laitetaan sitten tämä höystö, ratikka, niin kuin me ammattikokit sanotaan. Eli perusidea on se, että sen verran kypsennätte ja keitätte sitä höystöä, että sitä ylimääräinen neste, tämmöinen ihan kirkas neste, niin se niin kuin tavallaan on imeytynyt noihin kasviksiin. Ja silloin se on riittävän kypsää. Nyt otetaan sitten broilerit täältä. Ja broilerit viimeistellään vielä sillä lailla, että laitetaan tähän pinnalle, voisi sanoa suomalaista ikonia, 40 vuotta vanhaa juustoa. Tuoksuukin vähän niin kuin 40 vuotta, no ei nyt ihan, mutta loistava juusto. Pieni viipale juustoa tähän pihvin pinnalle, niin se toimii samalla vähän niin kuin kastikkeena lähtee sulamaan. Ja laitetaan pieni yrtti vielä koristeeksi. Huomenna muuten grillataan kylkeä. Tehdään tomaattisipulisalattia, mutta nyt mä lähden herkuttelemaan broileria. Nähdään huomenna, moi moi! To be continued. Nyt grillataan kokkikokelailta luulot pois. Sillä Gordon Ramsay on täällä taas. Right now, we are looking stupid. Varmaa on, että tässä leikissä pintaan nousevat niin hiki kuin tunteetkin. Kauhukeittiö. Tänään 8:00. Maikkarilla. If you don't show these dogs that you're the leader, they take the lead. Brad Pattison laittaa koirat ja omistajat kuriin. It's not the dogs that are causing the problems. Hännän heiluttajat. Tänään Maikkarilla. Katso ohjelma jälkikäteen katsomosta. Rakastettu Sävel Radio on tehnyt paluun ja soi nyt netissä. Sen kuuntelu on helppoa. Avaa ensin internet, kirjoita sen jälkeen osoiteriville www.studio55.fi. Sinulle aukeaa Studio 55:n etusivu, jonka oikeasta reunasta löydät Sävel-radion logon. Klikkaa sen alta Kuuntele radiota -painiketta. Voit huoleti pienentää Sävel-radion ikkunan ja surffailla muualla netissä. Sävel-radio jää soimaan taustalla.